Jouluaattoon asti meikä olisi käynyt tämmönen pieni giveaway teille pienenä joululahjana, eli 50 euron lahjakortti joko PlayStationille tai Xboxille. Voittaja saa sitten päättää ihan kummalle tahansa sen haluaakaan. Tuolla videon kuvauksessa on kaikki tarvittava tieto linkkeineen päivineen, joten sinne vaan, jos yhtään giveaway kiinnostaa. Moi! Ja tervetuloa uuden Food Draft-jakson pariin! Viimeksi me tehtiin tavallaan mun niinku paras Food Drafti, tai se oli niinku... Voisi sanoa tavallaan twistinäkin. Tsekatkaa se video, jos sitten on ystäviä tietää, mitä mä tarkoitan. Ainakin pelit sujuu, sen voin sanoa. Koko Food Draft-soitolista siis löytyy tuolta kommenteista kiinni tettynä. Tänään tehdään ilman minkälaista twisteriä, eli valinnat on vapaat. Jos digat Food Drafteista, että tähän videoon myös tykkäys, plus 500 tykkäystä olisi kova juttu, ja jos olet vielä uusi täällä kanavalla, niin harkitse se kanavan tilaus tuosta alta, vaikka joulun kunniaksi, jos ei minkään muun syyn takia. No ehkä sen takia mieluummin, että jos digat tästä kontentista. Mutta tässä on kuitenkin formationit, ja niin arvatkaa vaan houkutte, kun mä valitan feedbackin forma, mutta mä en tee sitä tällä kertaa, Mä menen 4-3-2-1. Tämähän on helppo koota drafti, mutta ei ole mikään mun lempiforma tänä vuonna. Tänäänkään, mutta siis ei tänä vuonna. Joo, ei silleen mitkään ihan ideaalit kapteenit. Tai no siis, on nää laadukkaita pelaajia jo. Tiettekö, tässä vaiheessa FIFA vaan mä en niinku halua niinku normikortteja ehkä niin paljon kuin mitä niinku näistäkin monista pelaajista on spessukortteja niinku roolistakin. Mä haluan ennen kaikkea sen Team of the Group Stage-kortin, sen Striker-version. Normi on totta kai loistava pelaaja, en mä sitä kiistä, mutta mä niinku... Haluaisin vaan testata sitä Team of the Group Stagea. Ja vähän sama on näissä monissa muissakin, paitsi Dimarista mä en halua mitään... Onks Dimarista mitään spessukorttia? Ei taida olla tätä kuvat tässä vielä ainakaan. Ja en kyllä tiedä. Mä en totta puhuen tiedä yhtään mitä mä näistä haluan. Aupas on huonoimmat linkit sitten taas. Otetaan... Mä oon niinku Rollen, Aguerron ja Hazardin välillä. Rolle on paras in-game. Mut mä haluaisin sinne Group Stage-kortin. Mut se ei oo kyllä tullut koskaan ennenkään. Mut jos mä otan jo tästä roolia, mä en voi saada sitä Group Stagea tietenkään enää tähän. Ja damn. Mä otan Ronaldon. Toi on oikeesti vähän silleen... Okei. Tänne tulee Team of the Group Stage, Harry Kane ja Inform, Lukaku ja Gabriel Jesus. Siinä on kolme hyvää hyökkääjää. Kaikilla on pelannut. Viime ratissa mulla oli Lukaku ja Jesus, ja mulla oli tää Kane ihan vähän aikaa sitten vastaan, että ei tääkään ole mitenkään silleen niinku testaamaton kortti mulle missään nimessä. Joten mä päädyin Jesusiin. Kyllä, siinä oli pari hyvää spessukorttia, mä päädyin Jesusiin. Se vähän niinku kuvaa jo, että kuinka hyvä Gabriel Jesus tässä pelissä on, ainakin mun mielestä. Täällä on sitten Hero Messiä, Williania. Ja tässä on niinku mulla on valinta, joko mä jätän Jesusin avauksen ulkopuolelle, tai mä otan sen avaukseen, ja mä haluan sen avaukseen, mä otan Williamin tänne. Jätin Messi valitsematta, trigger on nyt Williamin varmaan parin muunkin kommentoijan sitä myöden, mutta hei, valintoja pitää tehdä joka päivä. Tänne tulee Paul Pogbaa ja Modricia. Modricissa on paremmat linkit, tai siis niinku se on vihreä linkki Ronaldoon, mutta Pogba on mun mielestä semi-harvinainen draftissa, että siellä läheskään joka drafti tuu, ja aivan loistava pelaaja in-game, joten kyllä mä haluan ton Paul Pogban tosta valita. Ja tähän sitten uudestaan Modric kenties ei tuu, mutta tulee Paulinho, Kovacicia ja Herrera, että hyviä vaihtoehtoja kaikki. Ja pitää vähän nyt punnita, että tiettekö niin kun Kovacicissa luonnollisestikin vihreä linkki Ronaldoon, Paulinho voisi olla kova tuossa keskikentän keskellä, linkki Williamin sekä Ronaldoon, mutta ei vihreätä linkkiä Rolleen, ja sitten Herrerassa se linkkaa Pogbaa ja Williamin. Ja mä itse asiassa päädyin näistä, kun mä etin jo sen Messi valitsematta, niin nyt mä haluan ainakin vähän rokkaa parsaa. Otan Paulinion tosta noin. Jos vapataan näitä, niin me saadaan +3 kemistriä. Ja tähän nyt se Modric. Okei, Modricia ei tuu, Kovacic. Ei tuu sitäkään. Ei tuu oikein mitään. Tulee Joao Mario, jossa on linkki Ronaldoon. Ja avaa ovet Calcioahan, jos mä sitä haluan lähteä toteuttamaan ylipäätänsä. Mä en todellakaan tiedä, mutta näistä ihan ok vaihto. Otetaan Joao Mario. Katsotaan, tuleeko tästä Calcioata enemmän vai jääkö toi Calcioa tohon. Täällä on sitten Milneria, Plattenhardtia. Ja mä otan itseasiassa Plattenhardtia, vaikka meillä ei olekaan tässä Bundesliga, niin toi Saksa-linkki, se on helppo linkata niin moneen Bundesliga-toppariin, jos niitä sattuu tulemaan niitä, mitä aika usein tulee kuitenkin, joten se on mahdollisuus. Nyt kyllä antaa EA vähän nihkeitä. Täällä on Capralia, Suchi, Angeleri, Ulsson ja Terje Championshipia, Argentinan liiga, Allsvenskan ja Sveitsin liiga, ja sitten La Liga. La Ligahan näistä on pakko valita, vaikka onkin itse legenda Terje valintana, mutta Championship, ei sitä vaan oikein voi linkatakaan. Kattokaa meidän topparivalinnat.
Kaksi non-rare. Ei yhtä. Kaksi. Aivan järkyttäviä. Mä otan tänne ton Chapatta ja pidän ton Calcio A-idän elossa. Tähän nyt Antonio Valencia. No okei, ei tuu Valencia, tulee Aurier. En todellakaan ala vikisemään siitä, vaan valitsen sen. Eka oikeesti kunnon puolustaja tähän tiimiin ja sit tähän veskaan. Mä en edes tiedä, miten liikaa mä haluan, kun mä en yhtään tiedä noista mun topparista, että kuka päätyy avaukseen. Mulla on vahva fiilis kuitenkin, että niin kun meillä olisi, tai idea ainakin siitä, että meillä olisi niin kun Calcio A, LB ja mahdollisesti just toi Chapatta ja sitten Calcio A tai Valioliiga veska ja oikea toppari Valioliigaa. Tai se suunnitelma, joten siinä tapauksessa Donnarumma on aika varma valinta. Vihreä linkki Chapattaan, eikö ookki? Sitten se voi kustaa vaan sit, jos ei tuu niinku tuota Calcio A, LBtä. Ja sit tässä on myöskin toi Valioliiga vaihto. Mä otan ton Donnarumman tällä kertaa. Nyt on avaus valittu. Mä ihan tykkään tästä avauksesta. Tää hyökkäys Rolle, Jesus, William on solidi. Samoin keskikenttä Hoa, Mario, Paulinho, Pogba. Puolustus on ainoa työmaa oikeastaan tällä hetkellä. Mä jätän tätä vaihtoveska valitsematta vielä, koska en ole vielä täysin varma, mitä mä siihen haluan, mutta otetaan tähän nyt Calcio A, LB. Okei, ei. Eikä tuu sitä valioliiga-topparia. Otetaan sitten Holebas paremman puutteessa. Meneekö se nyt tässä? Se tuo plus 3 kemistriä, okei. Parempaan en pysty. Tuoks tää kemia? Ei se laske. Mä ajattelin vaan niinku, no joo. No, unohdetaan toi. Kuitenkin, Lichtsteiner, okei. No. Meillä on Lichtsteiner, tai sitten me voitais ottaa Mertesacker. Tässä olisi se varma valioliiga-toppari, mutta sitten tässä olisi se Calcio A. Ei LB, mutta sentään RP, joka meni sitten LB:nä kuitenkin. Taas kerran vähän niinku paremman puutteessa. Ja niin kyllä mä ton listan näistä fiksuimpana näen ja tonne noin tuomaan plus 5 kemistriä. No nyt on jotenkuten selvitetty, vaikka ei mikään ideaali missään nimessä. Mä en tykkää esim. Tosta Holebasista tos yhtä, sillä on vaan 4 kemistri vissiin. Joo kyllä. Kaikilla muilla oikeastaan onkin sitten 6 tai yli. Ja se on pelutettava kemistri, mut 4 kemi. Että tohon olisi kyllä. Tuohon olisi kyllä tärkeää saada niinku toi valioliigatoppari. Erik Bailly olisi ihan täydellinen niinku Pogba ja Aurier linkit. Ai että se olisi hyvä. Sitten taisi niinku loistava drafti. Totta kai Calcio, jos se Dalbert tuis LBX ja toi Bailly, taisi tyyliin täydellinen food drafti. Ja joku hyvä vaihtopelaaja vielä. Mutta saa nähdä, tuleeko kumpaakaan tai mitä noista toiveista. Otetaan tänne Ramseyitä, rokataan vähän Arsenalia. Toka vaihto keskikenttä. Javier Pastore, Origi, Bender. Otetaan toi Origi, koska nämä statsit ihan puhtaasti sen takia, että tuolla on hyviä statseja. Vaihto hyökkää ja sitten Inform Sanchez, yllätys. Siis tää äijä kyllä löytää tiensä joka ikiseen food draftiin, niin ainakin valinnaksi. Aina mä en sitä valitse, mutta taas kerran kyllä näistä on fiksuin. Meillä on tässä Raheem Sterling, mutta William linkkaa paremmin, joten hei, Sanchez it is. Ja sitten tänne sitten. Tää on muistaakseni se, missä voi olla millä tahansa, joo, tää on mikä tahansa pelipaikan vaihtopelaaja. Ja ei käynyt Jacka tässä sitten, eihän, ei. Damn, tähän olisi voinut tulla just sitä niinku auttavaa pelaajaa, tiettäkö. Itse asiassa Henderson, joo ei, mä mietin sitä topparina, mutta ei se saa yhtään parempia linkkejä, joten ei ole järkeä. Meillä on pieni chanssi, että tuohon tulisi vaikka tyylin Isko ja sitten Alba LB. Otetaan toi Alba, tuossa on Neymaria joo, mutta en mä oikein usko tuohon Neymariin, tai uskon. En uskokaan, mutta siis niinku, en mä vaan halua ottaa sitä, okei? Mut hei, tänne tulee se toppari, Sanchez. Tästä on apua, tästä on todellakin apua. Elikkä ois Mbappen Team of the Group Stagea, mutta se on loistava pelaaja, mutta ei nyt. Ei tällä kertaa, vaan Sanchez tosta noin, se tonne noin tuomaan plus 6 kemistriä. Niin se on Kolumbia linkki, mä en edes huomioinut tätä. Siinä on vielä sekin, okei. Ja musta tuntuu, että sit toi Alba-idea ei ole ehkä fiksu. Tai en mä tiedä. Täytyy katsoa. Se Isko voisi olla mielenkiintoinen. Tai Inform Iniesta. Siinä on se linkki Paulinion sen sijaan. Tässä on sitten Antonio. Joo, ei tässä mitään muutakaan. Tai se on hyvä vaihtopelaaja, mutta ei sen kummallisempaa kuitenkaan. Eli kokeillaan mitä käy. 92 chemistry versus 95. Joo, on toi parempi todellakin. Et parempi LB on Alba ainakin kuin Lichtsteiner todellakin. Ja Hoa Mario versus Iniesta. Iniesta on parempi pallon kanssa Mario alaspäin. Kummas tykkää enemmän CM, se on sit ihan niinku siihen. Siitä riippuu, että kumman noista mieluummin valitsee. Mut kyllä tämä mun mielestä on selkeä upgrade. Tämähän nyt niinku kahdella valinnalla parani tää drafti ihan huomattavasti. 95 chemistry nytten.
Päästään hyvin lähelle 100 varmaan managerin kanssa. Tänne tulee Renato Sanchezia, Verminatoria, Barça-legendaa. Voitaisiin ottaa Verminatori, koska me noita Barça-linkkejä tuossa valmiiksikin, niin jos vaikka tuisi toi Lorisin Team of the Group Stage maaliin, niin ehkä Verminatorakin olisi idea, tai Kurtuakin menisi siihen, joo, siinä on toi Belgialinkki sen sijaan. Täällä on sitten Carvajal ja Riberia. Luotetaanko me nyt tohon Neymariin? Joo, musta tuntuu, että me mennään nyt sillä tällä kertaa. Davidin tähti olisi tuossa keskikentä keskellä niinku, se olisi Pogballe full chemistry, mutta en mä halua siihen lähteä, kun niinku, muuten, ei se sovi CM. Otetaan Neymar. Neymar vaan tosta noin, okei. Okay. Ja sitten viimeinen reservipelaaja, tähän ei tule mitään spessua. Okei, okay. Deulofeu nostaisi chemistryä. Ei paljoka. Ennemmin roolle totta kai. Otetaan Deulofeu silti penkille. Meillä on nyt Barsan pelaaja aika paljon, että 1, 2, 3, 4, 5 vissiin, eli mä ihan väärin laskenut. Alaba, Iniesta, Paulinho, Verminatoria, Deulofeu, ja viikavalita ei ole mikään, joo se on se HP. Okei, no se ei haittaa. Otetaan tänne viiksivallu Fraga, saa kunnian olla viimeinen valinta. Ja nyt meillä on sitten kolmen liikan hybridi, Calcio A, La Liga, Valio, eli mun mielestä ihan hyvää duunia tein tän tiimin suhteen. Et ei ollenkaan pahan näköinen. Penkkikin on ihan makosa, että löytyy Neymaria, Sanchezia, Origia, ja nyt Verminatoriakin. Otetaan vielä Joao Mario tuohon Plattenhardin tilalle. Joo. Ja ei siinä kai muuta. Manageri tost vaan sitten haltuun. Ja. Niin katsotaan, mikä boostaa eniten tietenkin. Tuot tulee 1, tuot tulee 2 ja tuot tulee 0. Elikkä Joaquin Narcero on fiksuin valinta. Eli 97 chemistryin päästiin. Mut siis ei paha tiimi näin kaiken kaikkiaan. Toi formation mulle mitään hirveitä menestystä sillä niinku draftissa on ollut sen, kun mä oon tän valinnut, mutta ehkä tällä kertaa onnistuu. Hyökkäys onnekin on kova, keskikentällä Pogba on vähän fyysisyyttä, Paulinho on semmonen all-round-pelaaja, ei missään mikään älytön, mutta ei myöskään mitään selkeää heikkoa kohtaa. Ja Iniesta sitten vähän heikompi kaveri, mutta osaa ainakin jaella sitä palloa eteenpäin. Puolustus Alba, Chapata, Sanchez ja Aurier näyttää ihan jees. Chapatalla en muista toisin tänä vuonna pelannut, mutta ei tää nyt mikään huonoin todellakaan ainakaan non-rail-toppariksi ole. Pari Kolumbian kaveria, Veskana, Donnarumma. Jotkut tykkää, jotkut ei. Mulla ei mitään selkeitä mielipiteitä tästä. Välillä se on toiminut, välillä ei, mutta se on vähän sama melkein kaikkien veskojen kanssa. Vielä nopea tosta instructionit, elikkä keskisemmä stay back, hyökkäät get in behind, press backline, ja eipä tää formation muuta vaadikaan. Toinen Foodraft-voitto putkeen olisi kova juttu, pystynkö siihen, en tiedä, mutta kyllä tässä niinku tiiminä on potentiaalia ehdottomasti, että se riippuu vaan niinku siitä, miten mä itse pelaan. Että lähdetään tsiikkaamaan seuraavaksi, että miten niissä peleissä oikein käy. Ja päivän eka vastustajahan tuli siis tässä 4-3-3-4 variaatio. Myöskin Jesus niinku meillä, sitten Neymaria, Mane, Lukakua, Kämina, Ben Arfaa, Carlosin Primikon. Ja tuntuu, että se tulee tosi monelle draftiin nytten. Jack Butlandia, Klavania, Lovren ja ai että Liverpoolin kaksi Klavan Lovren toppareina. Priimaa. Ei oo, mutta tästä meidän johtoon William meidän niinku ehkä paperahyökkäys kolmeko huonoin pelaaja. Nimittäin kyllä niinku Role Jesus joka päivä niinku Willian edelleen nostaa, mutta Willian kai huonoa ja iskee tässä tämän pelin alkuun heti pari maalia. Mä dominoin tätä alkua jo ja toisit toteen jo tässä vaiheessa, että niinku riittää, että ei, hän ei halua pelata Lovren Klavan kaksikolla yhtään enempää ja luovuttaa sitten. Eli eka peli oli aika lyhyt ja varsin helppo voitto oikeastaan, voidaan kaiketi näin sanoa. Toka vastustajasta tulee tässä sama forma kuin meilläkin, ja löytyy Hazardia, Morataa, Messiä, hyvä hyökkäyskolmikko, Infor, Nainggolania ja Iniestaa, Iturraspe, kaiketi. Olisiko Sanchez ton RP-nimi, mulla oli tuu pakettiskuodissakin tuossa vähän aikaa sitten, Laporte, Barchakli ja Lukaku. Eli ihan ok tiimi. Toi kaveri meneekin johtoon tästä näin, tästä tulee menekään päästetty maali tässä draftissa. Alle 5 minuuttia pelattu ja Alvaro Morata iskee, mutta ei hätä ole tämän näköinen, kun meillä on rolle tiimissä ja Rocky Ronaldo sitten rokkailee ja tekee myöskin tämän turnauksen ensimmäisen maalinsa ja tästä tulee sitten rollen toinen, eli finesse siitä etukulmasta pömpeliin ja ei siinä. Tässä vaiheessa draftia voidaan jälleen kerran ottaa puheenaiheeksi meidän tiimi, että mitä mä tykkäsin tästä pelaajista, niin mun täytyy todeta se, että niin kun sulla on rolle ja Jesus samassa draftissa, voiko sillä draftilla edes hävitä pelejä? Mä en oo oikeesti varma. Miten sen sanois?
Gabriel Jesus. Mulla oli se viime draftissa. Mä voitin draftin. Mulla oli se tässä draftissa. Mulla meni pelit hyvin. Sanotaanko näin. Ja Ronaldo on sitten niinku hyvä täydentämässä. Voi kuulostaa sieltä, että niinku rolle täydentää ja Jesus dominoi. Mut siis pointti oli lähinnä se, että niinku Rollessa saat mun mielestä useammin draftiin kuin Jesus niinku Ronaldon ympärille. Sä et välttämättä saa niinku niin hyviä pelaajia. Mut kun sulla on Jesus, se on kuitenkin vaan 81 rated pelaaja. Ja sulla käytössä joka draftiin tulee myöskin niinku muita hyviä pelaajia siihen viereen. Ja siis tuntuu, että aina kun mulla on Jesus draftissa, mä en niinku vaan häviä pelejä. Ja totta kai, kun siinä on nimenomaan vielä Ronaldo se niinku tutkaparina, niin ei vitsit. Eikä Williankaan ole Pekkaa pahempi, joten tämä draftilla oli jälleen kerran oikein autiopaita. 4.21 forma, puhuin sitten tuossa draftia tehdessä, että se ei ole mikään mun ideaali formation, mutta näin hyvillä pelaajilla, niin ei voi kyllä formastakaan valittaa, mä tiedän. Tämä on edelleen monien suosikki formation. Viime vuonna tämä oli mun niinku top 2 formation. Tänä vuonna ei ole top 3 formation ainakaan. Että mikä huonoin forma tämä 4.21 mielestä on, mutta jotenkin se on vähän liian semmoinen niinku sekava mun mielestä. Silleen niinku, mä teen kyllä tällä formalla usein paljon maaleja, mutta niin ikään myöskin päästä. Että se gameplay on jotenkin hyvin sekava. Että tässä jotenkin sellaista niin kuin, tavallaan sellaista selkeyttä, ainakaan mä en koe löytäneeni vielä sellaista. Kuitenkin edettiin välierää ja välierässä tuli hyvännäköinen valioliikapainotteinen tiimi. Oli muun muassa Eriksen Hero, Team of the Group Stage, Kevin De Bruyne ja Inform Aguero, Lacazette, Pogba, Fellaini ja Kompani ja Rose ja De Gea ja tälleet. Toi oli kyllä saanut hyviä pelaajia draftiinsa, tosi tollasia tosi metapelaaja, mutta tekee sitten vähän amatöörivirheen. Lähtee Veskalla, mutta mä siinä ympäröin Veskan pelaajilla. Rolle saa siitä sitten pallon, syötä Williamille. William pistää tyhjiä. Itse asiassa, oliko siis Rolle joka sen pallon risti vai Jesus? Mä en ole varma. Mutta pääjuttu on kuitenkin, että tilanne oli 1-0 ja tästä tulee sitten 2-0. Paul Pogba tykittää. Ihan kaunis maali. Ja kun Pogballa teet ihan kauniin maali, mun mielestä siinä vaiheessa däpit ei olisi mikään niinku sellainen väärä juttu. Tai jos joskus pitää däpätä ainakin, sanotaanko näin, että toi on musta niinku kohtuullisen oikeutettu paikka däpille sinänsä. No tässä sitten William pelaa Alballe. Alba tehnyt hyvän nousun laitapakkina ja pääsee läpi, heittää Veskan ohi ykkösellä ja sieltä sitten tulee paussipyyntö ja rage quit. Tää oli aika easy peasy. Ja edetään siis toista kertaa onko tää toinen vai kolmas kerta putkeen? No, joka tapauksessa Full Draft-finaaliin jälleen kerran. Ja finaalivastuja tulee tässä, 4-3-2-1 niin ikään. Nyt on full valioliiga. Eli siellä on Inform Özilia, joka on RF, minkä mä päkkäsinkin draft-palkinnoista, kärjessä. Sitten on Leroy Sané, Mané, David Silva, Bakayoko, Hazardia, Masuaku, Koscielny, Williams ja tälleen. Ei mikään huono tiimi. Ja tää pelihän alkoi mun hallinnalla, sit ei nyt näin mun hallintaa niinku siinä niitä paikkoja tai mitään, mutta sit toi pääsi kerran läpi Manella ampua aika löysä vedon ja se sitten Donnarumma vähän niinku imasee sen, voisi sanoa oikeastaan. Se kyllä pääsi tai niinku sai tatsia tohon palloon, mutta maalissa silti on. No kuitenkin tästä tokalla puolella pääsi vastahyökkäykseen Ronaldolla ja Ronaldo sitten heitin pallon maaliin. Ja tästä mennään sitten kertaa johtoon Rolle jälleen kerran maalin tekijänä. Eli annetaan vaan aivan liikaa tilaa, toi odottaa sitä syöttöä, että mä syötän Jesusille tai Williamille, mutta en. Sen takia just mä niinku toi puolusti vaan sitä syöttöä, niin mä sitten menin itse Rollella ja hetkonen, missattiinko me yksi maali? Oliko toi äskeinen 2 vai 3-1 maali? Joka tapauksessa nyt tilanne on 3-2, mä johan edelleen. Mä en oo varma missasin, kun mä tossa yhden maali. Saa toi missata. Tai sit mä katsoin liikaa tonne ja oikeesti sen pyöri tossa. Mä en oo varma. No anyway, tässä tulee kuitenkin 4-2 maali. Elikkä Neymar, jonka mä nyt otin tosissaankin aina vaihdosta kentälle Willianin tilalle puoliaika tavalla, niin mä musta maltoin tossa aika hyvin. Mä maltoin katsoa, minne toi menee puolustajilla, otin trackbackillä vähän palloa taaksepäin, sit meni uudestaan eteenpäin, low driveni ja pallo maaliin. Et mä oon niinku tässä viimeisen about kuukauden kannattanut niinku vähän enemmän skillejä käyttöön, niin vähän sama mitä FIFA 15. Mä en siis koskaan ollut mikään skillaa, enkä varmaan koskaan tuu olemaankaan mikään skillaa, ja tosiaan muutamia mun mielestä tehokkaita skillejä, kuten dragbackia, ballrollia, rulettia ja tällaisia. Tällaisia mä tykkään tehdä, ne nyt ei ole mitään sellaista kaikkein näyttävimpiä skillejä missään nimessä, eikä se ole pointtikaan. Välillä mä teen myöskin berpaspinejä ja tämän tyyppisiä, mutta siis niinku muutamia skillejä siellä, täällä ja tuolla. Mä koitan käyttää niitä niinku sille hyödykseen ja välillä mä pääsen niiden avulla ehkä helpommin paikoille. En mä niinku edelläkään mitään kaikkein niinku näyttävimpiä skillejä tee, eikä ole tarkoituskaan, mutta joitain tollasia on koettanut kuitenkin ottaa vähän niinku varastoon. Joka tapauksessa voitettiin siis toinen full drafti putkeen. Me just viime drafti sen näkoi, että kun me rikottiin tää kirjo, se voitettiin drafti, niin voitettiin seuraavan 2 draftin sisään myöskin, ja hei, seuraava drafti mitä mä pelaan, jälleen kerran voitto. En voi valittaa, lähetään vaan ne palkintopaketit sitten vielä. Eli jos sellainen full draft sitten tällä kertaa. Pelit meni jälleen kerran ihan fantastisesti oikeastaan, niinku tuloksellisesti. Mä olin oikein tyytyväinen. Ja Rolla ja Jesus, ai että,
ai että. Tää oli paperillakin loistava drafti ja ei kyllä silleen mitenkään hirveänä yllätyksenä toi voitto tullut, että kyllä mä tätä odotinkin paljon, että hyvä keskikenttä, hyvä hyökkäys, varsin hyvä puolustuskin. Ei silleen mitään niin kuin yhtä sekä heikkoa kohtaa, mikä niin näyttää, että hei, tossa on heikkoa kohta. Ei, sellaista ei vaan ollut. Että niin kleimataan meidän palkinnot tosta, otetaan parempaa kuin kahta Rare Gold Packia tällä kertaa. Mega Pack ja Premium Gold Players Pack, fair enough. Se ei mikään paras draft-palkinto on voitosta, mutta on se parempi kuin viime kerran kaksi Rare Gold Packia ja Premium Gold Packia, ainakin mun mielestä. Me on täällä kaksi Mega Packia, kun se yksi oli siitä päivittäisestä joulu-SBC. Sitä me en avaa tässä, mutta toi toinen Mega Pack, mikä me saatiin tästä, niin se me avataan. Mutta ekana Premium Gold Players. Jos kummastakaan näistä ei tule tauluja, sit mä oon pettynyt, varsinkin jos Mega Packista ei tule tauluja, niin se on kyllä sit surkeasti. Tästä mä en hirveästi mitään odotakaan, ja ei sieltä mitään kyllä tulekaan, että ei tauluja. Katsotaan nyt kuitenkin, Brasilia, ei mitään, Paulinho, vaan Rafinha, okei, okay. Mä en tiedä, onko mitään hintaa roes enää. Fyvän alussa sillä olisi ollut merkitystäkin, että se Paulinho olisi ollut paljon parempi, mutta tällä hetkellä en mä tiedä, onko sillä mitään eroa oikeastaan. Molemmat siis 81 reitteet pelaajia Parsasta. Sama maa, sama pelipaikka, sama joukkue. Joo, mahtaisikohan tää Superliiga hopee myydä mitään? Eipä oikeastaan. Parempi laittaa klubi, vaikka mä oonkin kuoras, mä oon jo tehnyt. Ainoa hyvä juttu tässä päkissä oikeastaan on niinku toi klubin täyttö niinku non-rare-pelaajilla. Kun nyt kun tulee päivittää joulu-SBC:tä, niin niistä on apua siinä mielessä. Ja Megapäkki siihen vasta hyvä onkin, että itseasiassa tuleeko Premium Codeplaysista, siitä tulee vaan yhtä paljon pelaajia, kun tässä tulee sopimuksia myöskin. No, anyway, tästä se nyt kuitenkin lähtee. Jos täällä ei ole tauluja, täällä ei ole tauluja, wow. No nyt oli kyllä surkeet. Nyt oli ihan puhtaasti surkeet. Draft voitettiin ja ei tauluja, ei taulun taulua. Mä edelleen on siinä kannassa, että mulla on ollut hyvä tuuri tänä vuonna drafteissa, mutta ei nyt kyllä moneen draftiin olla päkätty yhtään. Nyt on kuitenkin pari voitonkin draft, tai pari voittoakin alla ja ei mitään. Hernandez tulee Meksikon liigasta. Tuntuu, että ei Meksikon liiga hopea tänä oikein, koska se onkin liiga SBC, niin ei ne vaan tunnu myyvän oikein juurikaan yhtään mitään. Ehkä jotkut. Pari poikkeusta lukuun ottamatta. Täällä on turhaa settiä, mä diskardan. Brasilian vieraskitti, mahtaakohan se, tai toi Sociedadin myydä mitään. Mä ihan nopeita tsiikaan, mutta noin muut mä diskardan ihan ilman mitään sääliä. Ja sitten pieni vilkaisu, 200 bainauta joo, ei kiitos. Ja Real, nyt pistetään tää aktiiviseksi. Hetkeksi aikaa ainakin tohon, vaihtelu virkistää, noin. Mullahan on yksi Sociedadin myöskin kitti itelläni niinku ihan in real life kittinä. Te olette varmaan nähnyt aika moni, siinä on just jotain, en tiedä onko toi Kiinaa vai millä kielellä toi mainos on, mutta kuitenkin Kiinaa, Japania, jotain tollasta. Ne näyttää aika samalta silleen sellaisen silmin, joka ei ole näitä opiskelu, niinku suomalaisista nyt puhun vaan, et en mä usko, no joo. Ei tosta sen enempää. Enkä koitella miten rasistit niinku samanlaista kieltä, mutta mun silmin ne näyttää samalta Kiinaa ja Japani, about ainakin täällä ilman niinku mitään sen lähempää tutustumista niihin, mutta sellainen full draft tällä kertaa. Tiimi oli hyvä, palkinnot ihan täyttä roskaa, ei mitään vähänkään arvokkaan. Ainoa ilo, mitä mä noista saan, on just klubin täyttö, parit squadfits, mitkä voi myydä, ja no uusi kitti, mutta ei tossa ole sieltäkin kuitenkaan mikään hirveän spesiaali, että mä voin vaihtaa se kohta taas pois johonkin muuhun, mutta se nyt on hetken aikaa tuolla aktiivisena. Mutta jos sä pidit tästä Food Draft-jaksosta, niin hittaa tähän videoon esimerkiksi tykkäys ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä on oikein Food Draft-jaksojen soittolista ja tässä ja tässä on taas pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä, linkityt videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!